niin, oikein hyvää huomenta. Ja me ollaan saatu tänne studion koko kansan suosikin. Kääriä Jere Pöyhänen, oikein lämpimästi tervetuloa tänne meille vieraaksi. Kiitos paljon. Sä et ole pitkään aikaa ollutkaan meillä täällä. Pitkään aikaan. Milloin se on ollut viimeinen? En mä muista. Tovinen on tässä vierähtänyt. Sulla on ihan uutisiakin meille kerrottavana tänä aamuna. Mennään niihin kohta tarkemmin, mutta heti alkuun haluan kysyä, että mitä kuuluu sinulle? Mitäs tässä? Kiireitä, vaikka hirveästi ei nyt niin kuin julkisia keikkoja tehdä, mutta paljon musaa tehdään nyt ja ollut areenakeikan suunnittelua ja kaikkea, mikä vaan liittyy musaani, niin ollaan tehty. Et tän God on ollut pieni semmoinen keikkatauko niin kuin, keikoista. Et toki ollaan muutamia pistokeikkoja ulkomailla tehty ja tällä lailla, mutta nyt Suomen päädys vähän iisimmin otetaan. Mitä tämä keikkatauko on sulle itsellesi merkinnyt tai mitä se on mahdollistanut sulle? No se mahdollistaa ensinnäkin sitä, että on aikaa käydä tekemään sitä uutta musaa. Että se on vähän vaikea pitää hommaa yllä, jos ei ole uutta musaa takataskussa. Ja muutenkin silleen, että ei kuluta sitä hommaa loppuun. Että jos koko ajan tuolla olisi joka maakunnissa ja muualla, niin ainakin mun mielestä se homma voisi äkkiä kulua ja sit voi käydä niin, että yhtäkkiä selketään katsomosoukka. Niin. Et silloin kun sä 2023 olit Uuden musiikin kilpailussa mukana ja lähdit edustaa Suomea Euroviisuihin, se meno oli aika kova ja sä rytinällä niin nousit koko kansan suosikiksi ja silloin vietiin vähän joka suuntaan, mutta sä olit hirveän tietoinen siitä, että mitä se tekee sun henkiselle hyvinvoinnille ja jaksamiselle, niin miten sä nyt muistelet näitä aikoja? No oishan siinä varmasti voinut niinku, ehkä vielä niinku paljon paremminkin hoitaa tiettyjä asioita, että kaikki tapahtui niin yllättäen ja sit sä vaan meet ja sä periaatteessa niinku pääsit tekemään sitä, mitä sä niinku olit odottanut ja mitä rakastat ja näin, mutta äkkiä se voi kääntyä sit päälailleen, kun sitä tulee niin paljon sitä asiaa. Siinä on kaikki julkisuushommat ja paljon matkustamista ja muuta, niin se osittain välillä oli tosi rankkaa, mutta toisaalta nyt näin jälkikäteen myös mietittynä, niin kaikki tapahtuu varmasti syystä ja mä oon oppinut sieltä paljon asioita itsestäni ja ihmisistä ja kaikesta, mikä liittyy tähän alaan. No hei, palataan siihen alkuvuoteen 2023, kun olit Uuden musiikin kilpailussa ja katsotaan, mitä ajattelit silloin sun omista tavoitteista. Joo. No kyllähän se on all in. Kaikki tai ei mitään, että jos tää ei lähde, niin pistetään pillit pussiin. Ei vaineskaan, mutta tässä on hyvä sauma. Hyvä sauma näyttää Suomen kansalle, kuka on kääriä ja mitä on kääriä. Ja mä uskon, että nyt Suomen kansa on valmis. Aikaisemmin Suomen kansa ei ole ollut valmis, nyt se on valmis. No nyt koko kansa tietää ja aika moni muukin kansa tietää, kuka on ja mikä on kääriä. Olisitko koskaan odottanut, että tämä sun uhoaminen käy toteen joskus? Totta kai, en mä turhaa avaa suuta. Että kyllä mun mielestä niinku asiat kannattaa sanoa ääneen. Ja välillä se on jopa paha, jos sanoo tiettyjä asioita ääneen, koska ne saattaa toteutua. Mutta totta kai eihän tätä, mitä niinku sit itselle kävi, niin ei sitä voinut niinku millään tavalla periaatteessa valmistautua. Tai eihän sitä voinut tietää, koska sitä ei vielä ollut, että mitä se oikeasti sit on. Et monesti me nähdään vasta ne asiat, kun me koetaan joku juttu, niin sitten me tiedetään paremmin, että mistä siinä on kyse. Mutta kun katsot tuota äskeistä klippiä, sullahan on muuttunut tyyli. On ja varmaan 20 kiloa vähemmän painoakin, että hoikka poika on siinä ollut. No totta, 20 kiloa? On varmasti. Millä aikavälillä? Tässä 2 vuodessa? 2-3 niin kuin sen viisujen jälkeen. Et totta kai siinä on, tiedätkö, stressit ollut ja on menty lujaa välillä, niin paljon matkustamista, istuskelua ja näin, niin kyllä siinä kroppa tuli 30 ikääkin siinä samaan aikaan, niin se on varmaan sitten se 30 juttu, miksi sitä alkaa sitten vähän turpoamaan. Mutta siis onko sulla ollut joku tämmöinen urheilutavoite, dieetti päällä tai jotain? No siis mulla on nyt ainakin, joka vuosihan mulla on tavoitteet aina diettaa tai mitä tahansa, mutta aina ne ei toteudu. Että se on myös vähän semmoinen meidän kaveriporukan vitsi, että no jos mä nyt aloitan, niin sitten se on taas kuukauden päästä se on niin sanotusti kaput, mutta kyllä mulla on nyt pakko ottaa niskastakin ja ensi vuotta kohde, että tällä tahdilla, jos elämää elää, niin sitä ei tiedä, milloin se päivä koittaa. Mutta etkä sä nyt tästä enempää, koska siis herranjestas, sen susta ei jää kohta mitään enää jäljellä, jos sä tästä vielä lisää kevennät painoa. Mutta tää tukkatyyli, siis se on muuttunut. Se on muuttunut. Mikä homma tää on? No mulla on kumminkin potta ollut jo vuodesta
2016, että silloin pottakampaus tuli meikäläiselle ja ehkä isolle yleisölle tuli vasta sitten niinku 2-3 vuonna. Ja kyllähän sitä niinku aikansa kutakin, että ei sitä niinku kauan jaksa omaa pärstää katsoa silleen siinä samassa, että kokeillaan nyt tällä ja katsotaan, onko tämä viikon päästä taas vaihdettu, että en mä jaksa sit niin ottaa ressiä omalla fiiliksellä vaan ja silleen, että on itse tyytyväinen. Okei. No mutta sitten se aamun isoin uutinen on se, että tänään tosiaan on kerrottu se, että sulla on tulossa Veikkaus-areenalle ensi keväänä toukokuussa iso keikka. Kapasiteettihan tällä hallilla on 13 000 ihmistä. Se on enemmän kuin tällä Liverpool-areenalla, missä sä Euroviisuissa edustit Suomea pari vuotta sitten. Niin, nyt sä lähdet niinku uudella tavalla vaihteella liikkeelle. Joo, mun mielestä haasteita pitää olla ja tiimin kanssa ajateltiin, että tämä on nyt seuraava haaste ja lähdetään vähän kurottelemaan ylemmäs ja kokeilemaan, mihin rahkeet riittää ja toivottavasti saadaan ihmisiä, perheitä, kaikkia paikalle ja tästä tulee huippushow, ollaan panostettu ja tullaan panostamaan, että tullaan kehittelemään jotain, mitä ei ole aikaisemmin tehty ja varmasti kansainvälisiä vieraita ja myös Suomen päästä vieraita saadaan paikalle ja Joker Out, Slovenian bändi, niin tulee sitten lämpäriksi sinne ja eiköhän siellä jotain DJ-hommaa keksitä ja mitä kaikkea ikinä keksitäänkään sinne. Eli siis niinku vierailevia artisteja, mutta kuullaanko siellä sun jotain uutta musiikkia, että mitä kaikkea sä lupailet sitten siellä? Niin, se on aina nämä lupailut, aina lupailuja, mutta nyt niin kuin sanoin, niin uutta musaa tehdään ja toivotaan, että siellä tullaan niitä kuulemaan. Miksi sä halusit mennä tommoselle isolle keikalle? Mikä se sun... No mä veikkaan, että kyllä se varmaan niin kuin joka artistin unelma jollain tapaa niin kuin päästä isoille areenoille ja keikoille. Et se on semmoinen ehkä tietynlainen puntari siinä, että missä mennään ja kumminkin, vaikka itsekin dikkaa paljon tehdä niin kuin pienempiä keikkoja, mutta onhan toi nyt taas sit ihan eri meininki, vähän semmoinen maailmanluokan juttu, niin miksei mä veikkaan, että kaikki haaveilee tosta. Kuullaanko siellä tämä vantaalainen kappale, mikä on nyt kuultu tässä Vain elämää ohjelmassa, niin se kuullaan myös tällä keikalla. No pakkohan se osoittaa siihen. Ja siitä on tullut tämmöinen ihan niin kuin viraali, että mielettömän suosittu kappale. Tässä ohjelmassa, missä sä tosiaan oot ollut mukana, niin sä oot avautunut myös monista sun henkilökohtaisista asioista, mitä ei ole aikaisemmin kuultukaan. Niin miltä se on tuntunut mennä vähän pintaa syvemmälle? No totta kai se on välillä ihan kiva avata, että niinku kuka kaveri siellä niinku kääriän takana oikeasti on. Et moni saattaa vaan nähdä sen Instagramin, TikTokin ja muun että luo siitä sen oman kuvan tästä kaverista, mutta kyllä siellä on paljon muutakin ihan oikeastaan niin kuin arjen ja normielämän asioita ja omat ongelmat siellä päässä myös, yhtä lailla niin kuin kaikilla muillakin. Niin, mutta se tietysti niin kuin hirveästi inhimillistää myös teidän tähtien roolia ikään kuin julkisuuskuvassa, kun te kerrotte myös, että te kamppailette ehkä nyt ihan samojen asioiden kanssa kuin taviksetkin. Kyllä siinä on vaan se ero, että jokainen lehti ja muu sit huutelee niistä, että se on se ero siinä, että se on sitten siinä, katsotaan, että kuka on valmis avaamaan niitä asioita ja kertoo niistä sillä tavalla, että sieltä saattaa sitten myös sitä kuraa tulla jonkun verran. Mun on pakko muuten kysyä, jos palataan siihen uuden musiikin kilpailuun, missä sä oot ponnahtanut julkisuuteen. Kukas muuten kaveri tää on nyt sun kaksoisolento? Se on tämmönen vankilasta karannut hääriä. Kuinka läheisiä te ootte hänen kanssaan? Valitettavasti aika läheisiä. Mutta yritetään välillä pitää vähän etäisyyttä. Okei. Nyt löysi tänne. Että aamulla ensimmäisenä, illalla viimeisenä, niinkö näytettäisiin? Käytännössä. Sä TikTokissa oot siis uhonnut, että jos sä saat 200 000 tykkäystä sun johonkin videoon, niin sä meet uudestaan uuden musiikin kilpailuun. Mutta sä oot aikaisemmin sanonut, että ei enää ikinä, niin onko se sitten tää kaveri, joka menee sinne, jos menee vai menetkö itse? No mä veikkaan, että tää ei jää kyllä lähde yhtään mihinkään, mutta sanotaanko näin, että noi on aina myös tommosia omanlaisia tempauksia ja mä tykkään myös paljon hämmentää tuolla sosiaalisen median maailmoissa ja tsekkailla, miten ihmiset reagoi mihinkin. Et se, että oikeasti lähtisi vielä UMK:hon tai tavoittelee Euroviisuja, niin se kyllä vaatisi aika paljon, että mä sinne vielä lähtisin. Eli sä et mene, vaikka se tulisi se tavoite 200 000 tykkäystä täyteen? Sitä ei tiedä. Jää nähtäväksi. Mutta tässä sun kaksoisolennossa muuten laittaa merkille se, että hänellähän on edelleen tää vanha hiustyyli. No joo, se ei varmaan siitä tule koskaan pääsemään, että
Se on meikäläisen niin sanotusti tommonen. Tällä asullahan mä aikoinaan aloitin itse keikkailut ja musahommat, niin kyllä tää kaveri joutuu rokkaa tätä asua ihan varmaan lopuikänsä. Tästä lähdettiin ja tähän on tultu. Kyllä. Lämpimästi kiitos vierailusta. Kiitos. Kääriä ja hääriä. Sitten mennään kohti aamun 9:30 uutisia.